No niin, täällä sitten taas ollaan edessä. Pikkasen mulle jopa yllätyksellisesti, mutta ollaan nyt kumminkin. Niin joo, meillä on täällä tämmönen keskustelutuokio oikeastaan. Onko tää sitten ajatushauto, kun esitetään kysymyksiä ja ollaan esittävinään vastauksia. Eli sitä, että mikä on välttämätöntä ja kohtuullista. Tämmöisiä helppoja kysymyksiä. Lähinnä varmaan liittyen tuohon palkanmaksuteemaan, mutta varmaan yleisemminkin kyllä. Ja täällä voi sitten esittäytyä meidän muutkin edessäolijat. Joo, eli en ole Mika enkä Terhi, mutta täällä kuitenkin, eli vähän nopealla varoitusajalla pyydettiin kanssa keskustelemaan tästä tosiaan kohtuullisista välttämättömistä avustamista aiheutuvista kuluista. On lakimies Tanja Salisma Kehitysvammaisten tukiliitosta. Ja edelleen Terhi Toikkanen, lakimies assistentti Infosta. Kuka haluaa aloittaa? Niin, me tuolla jo vähän keskusteltiin siitä, että mihin tämä liittyy ja mistä nämä tulee sitten nämä välttämättömyys ja miten tämä kohtuullisuus ja miten ne on niinku suhteessa toisiinsa. Että niin aika paljon tuli niin käsitys siitä, että ainakin se liittyy siihen, että mikä on yleensä, niin kuin ajatellaan, että on tavanomaista. Eli jos ajatellaan kustannuksia, niin se liittyy siihen tavanomaisiin toimintoihin, jolloin ajatellaan, että jos joku on tavanomaista, niin se on myöskin niin kuin kohtuullista ja ne kustannukset pitäisi sitten korvata. Käytännössä itse teen neuvontatyötä, eli neuvotaan jäsenistöön muun muassa henkilökohtaisen avun asioissa. Käytännössä tulee aika usein vastaan, että sille kohtuullisuudelle kuitenkin asetetaan tämmöistä esimerkiksi ihan euromääräistä rajaa. Eli on tullut vastaan esimerkiksi tämmöinen pohdinta, että on kohtuullista käydä vaikka kiekkomatsissa kerran kuussa, mutta ei sit useammin. Tai on kohtuullista käydä siellä omassa kotikunnassa niin kuin tämmöisellä jollain peruskeikalla, joka maksaa muutaman kympin, mutta sitten avustajan lippukulut, kun avustaja kuitenkin välttämättä tarvitaan mukaan, niin ei olekaan enää kohtuullisia, jos lähettäisiin johonkin kalliin megatähden konserttiin Helsinkiin, johon tulisi vielä ne matkakulut päälle. Eli sitä tuossa vähän pohdittiin, että silloin kun välttämättä apua tarvitsee, niin meidän lähtökohta oli, että silloin ne kustannukset pitäisi lähtökohtaisesti katsoa kohtuullisiksi, mutta todellisuus ei ihan taida tämän näköistä olla. Laki lähtee kuitenkin siitä, että henkilökohtaisen avun käyttäjälle ei saa aiheutua mitään kustannuksia palvelun käytöstä, mutta aina ei ole ihan niin. Niin, siinä tulee varmasti kysymys siitä, että mikä on sitten sitä välttämätöntä toimintaa ja mikä on kohtuulliseksi toiminnaksi oikeastaan, että ajatellaan, että mikä on sitten tarpeellista ynnä muuta, että se, että vie sen ottaa avustajan mukaan ja menee johonkin tapahtumaan ilman, että sitä varsinaisesti missään päätöksessä tai sitä on muutoin sovittu, niin sitten ei voi olettaa, että välttämättä sitten aina maksetaan, vaikka ensisijaisesti mitään kustannuksia ei saisi sitä avustamisesta koitua, mutta se on tietysti aina sitten osoittamiskysymys. Toisaalta sitten taas on pitkälti myös se, että mikä on kohtuullista ja välttämätöntä, niin sidoksissa siihen, että kuka sitä määrittelee. Et asiakas itse käyttäjä niin voi olla ihan eri mieltä siitä, mikä on itselle välttämätöntä. Ja vielä siitäkin, että mikä on kohtuullista tietenkin. Mutta sitten taas päättäjän tai jonkun ulkopuolisen näkökulmasta, niin sitten ajatellaan, että ei tuo kaikki ole tarpeellista eikä sitä tarvitse korvata. Jäin vielä tässä miettimään, että niin kuin Mikakin sanoi, niin tämä on usein niin, että niitä kuluja ehkä sitten helpommin korvataan, kun niistä on sovittu etukäteen. Mutta että
tässä taas sit vammaisen ihmisen elämä vähän eroaa siitä vammattomien mahdollisuudesta aika spontaanistikin tehdä asioita, jos jokainen meno ja se, että avustajan voi kustannuksista ottaa mukaan, niin täytyy tsekata etukäteen. Mutta et kyllä meillä neuvontapalvelussa on niinku käynyt selväksi nämä realiteetit ja aina neuvotaan kyllä, että ensin kannattaa olla ennen kuin niitä kuluja syntyy, niin yhteydessä sinne vammaispalveluun. Et parasta tietenkin olisi, että siitä saataisiin joku semmoinen niinku etukäteinen ymmärrys semmoisella tasolla, että ihan jokaista kulua ei tarvisi sitten alkaa tsekkailemaan. Et siinä mielessä Kenin esiin tuoma Ruotsin malli on aika hyvä, että siinä huomioitu tiettyyn rajaan asti ne oheiskulut, jolloin niitä ei tarvitse aina hakea erikseen jotain teatterilippua. Niin, voidaan ajatella myös niin, että onko se kohtuullista, että aina pitää erikseen kaikki hakea. Mm. Että pitäisi jotain joustoa pitäisi tietysti olla, mutta se ei tietysti saa johtaa sitten kokonaiskustannuksena niin kohtuuttomuuteen, jos voisi näin sanoa. Ja mutta sitten toisaalta niin mun mielestä ainakin jotenkin se välttämätön kohtuulliset kustannukset liittyy toisaalta siihen, että siihen myöskin että toiminta, jos on välttämätöntä, eli tämmöistä aivan välttämätöntä toimintaa, niin siihen tietysti pitäisi ne korvaukset saada, ja se on kohtuullista. Sitten on toisaalta välttämätön avustaminen tiettyyn toimintaan, niin sä voit tehdä jotenkin toimintaa, joka ei sinänsä aivan välttämätöntä, mutta sä tarvit siihen apua välttämättä, niin tämä on se sitten se ehkä se ongelmallinen alue kuitenkin. Joo, siinä aletaan sitten puhua siitä tavanomaisuudesta ja se ei ole ihan lyhyt keskustelu välttämättä, että en tiedä kuinka paljon halutaan sitä tässä avata, mutta että se on aika vaikea kysymys, että mikä itse kullekin on tavanomasta ja voiko se, mikä on tavanomasta vaikka Matille, niin ollakin sillä tavalla epätavanomasta Liisalle, että hänelle ei sitten avustajan kustannuksia siltä osin korvatakaan. Mutta mä haluaisin nostaa vielä oikeastaan semmoisen asian, mikä kans kun puhuit tuosta Ruotsin mallista tai viittasit siihen, niin minkä takia se tosiaan kuulosti tältä kannalta aika hyvältä ja yhdenvertaiselta, että meillähän käytännössä on tällä hetkellä lainsäädäntöön kirjattu tämä avustamista aiheutuvien välttämättömien kohtuullisten kustannusten korvaaminen vaan työnantajamallin kohdalle. Ja taas sitten yhtä lailla, kun avustajia, henkilökohtaisia avustajia järjestetään muilla järjestämistavoilla, palvelusetelinä tai palvelumallina, eli omana työnä tai ostopalveluna, niin siinäkin sitten tulee esimerkiksi niitä lippuja, matkakuluja. Ja meidän asiakaskunnan kokemusten perusteella vielä silloin, kun järjestämistapa on joku muu kuin työnantajamalli, niin on vielä vaikeampi ollut saada näitä kustannuksia korvattua. Ja ollaan sitten nyt, kun vammaislainsäädäntö ollaan uudistamassa, niin todettu, että tämä olisi hyvä kirjata lakiin auki, että tämä koskee kyllä kaikkia näitä järjestämistapoja. Ministeriöstä sitten todettiin, että joo, niin heidänkin mielestä, ja se on kuulemma niin itsestään selvää, että näin olisi, että sitä ei nyt sitten viimeisimpään valasehdotukseen, joka tuossa alkukesästä oli lausunnolla, niin sitten kuitenkaan kirjattu, että silti tuntuu, että soveltamiskäytännössä se ei aina ole itsestään selvää, että nämä järjestämistavat tulisi tältäkin kantilta olla yhdenvertaisia. Mutta että ehkä sitten sote ja valas kuitenkin tulevat tätä tilannetta selkiinnyttämään, toivottavasti. Oli tässä tarkoitus nyt kuitenkin varmaan, että yleisölläkin voisi olla jotakin kommenttipuheenvuoroja näihin meidän jorinoihin tai muuhun ylipäätään tähän aiheeseen. Joo. Kuuluuko nyt? Joo. No ihan semmoinen tyypillinen kysymys, eli jos nyt esimerkiksi on avustettava ja hänellä on vaikka ostopalveluna avustuspalvelut, haluaa lähteä ulkomaille ja ostopalveluavustaja on valmis lähtemään sinne, niin korvataanko
kulukorvauksena avustajan matkat. Niin. Tämä on tämä tavanomaisuus. Niin kyllä, ehdottomasti. Tämä on just tämä tavanomaisen tai tavanomaisongelmatiikka, ehkä näin voisi sanoa. Että tästä on jonkun verran on oikeustapauksia, korkeimman hallinto-oikeuden päätöksiä myös, että nimenomaan siitä, että minkälaiset matkakulut korvataan. Että lähtökohtana on, että korvataan nimenomaan ne tavanomaiset kulut, jolloin se tarkoittaa sitä, että se matka on tavanomainen. Ja sitten se voi olla myös suhteessa tämän henkilön niin kuin, aikaisempaan toimintaankin. Että jos tämä henkilö on tavallisesti aikaisemmin ennen vaikka vammautumistaan käynyt jossakin ulkomailla vähän pitempiäkin reissuja, niin hänelle voi olla tavanomaista se, että sille ei voida asettaa sellaista tasan yksiselitteistä rajaa. Mutta sitten jos on sellainen henkilö, jolla ei ole tämmöistä aikaisempaa historiaa, niin hänelle se varmasti yleensä ajatellaan jotenkin semmoisen yleisen tavanomaisen mukaan, eli sen mukaan, mikä on tämmöistä tavanomaista matkustamista, mitä ihmiset yleensä tekee. Et siinä vaiheessa yleensä puhutaan jossain, ei saisi sanoa mitään tiettyä rajaa, mutta varmaan se on ollut aika tämmöinen, että pari viikkoa on vielä tavanomaista mennä vaikka vielä sinne johonkin vähän kauemmas vaikka Aasiaan, mutta sitten on aika lailla sitä rajaa vedetty sen jälkeen sitten tiukaksi. Monellahan voi olla tilanne, että ennen henkilökohtaista apua ei ole voinut toteuttaa niitä omia haaveitaan. Et ei välttämättä ole sitä historiaa siitä tekemisestä, että apu mahdollistaa. Niin, siinä mielessä tuo arviointi on niin epätasa-arvoista tai ei yhdenvertaista. No, mä oon kans katsonut sitä vähän noin, että kovin erilaisia eri vammaisten henkilöiden kesken niiden arvioiden ei nähdäkseni näin niin kuin oikeudenmukaisuuspohjalta tulisi olla. Että samassa kunnassa katsottaisiin, että jonkun on tavanomasta lähteä maailman ympärysmatkalle ja toinen voi mennä kärjistetysti vaikka Ruotsin laivalle, niin näin se ei pitäisi olla. Mutta joku merkitys sille on esimerkiksi oikeuskäytännössä selvästi annettu, että mikä sen henkilön historia on. Täällä oli komme. Riitta Saksanen STM:stä. Mulla tuli tuossa Mika tuossa sun puheenvuorosta tämmöinen oikeastaan absurdi, mutta realistinen ajatus, että välttämätöntä apua ei välttämättömään toimeen. Eli sitten kun mä taas sitä niin kun mietin, että sit se henkilökohtaisen avun, mun mielestä yksi niitä kantavia pilareita on se, että apuna siinä, mitä itse tekisin, jos tätä vammaa ei olisi, niin miten tämä ristiriidan kanssa nyt eletään? Niin, se on aika mielenkiintoinen asia. Nimenomaan vammaispalvelulain lähtökohta on, että myöskin sellaisia sanotaan, ei aivan välttämättömiä toimia, niin ihmisellä on oikeus tehdä, vaikkapa se matkustaminen. Että jos siellä tarvitsee välttämättä apua, niin se olisi niin kuin myönnettävä, mutta silloin siihen tulee se helpommin just tämä rajanveto siitä, että missä tulee sitten se tavallaan se kohtuullisuus vastaan, jotenkin näin. Ja kyllähän laki antaa siihen ohjeen, että mihin toimiin se apu on mahdollista myöntää. Tietysti esimerkiksi harrastaminen voi mahdollistaa aika erikoisia asioita. Itse ajattelen, että myös nyt ihan siinäkin hengessä, että meillä halutaan valinnan vapautta myös sosiaali- ja terveyspalveluissa koko ajan lisätä, niin tässä pitäisi olla just tämmöisiäkin mahdollisuuksia tyylin taas sen Ruotsinkin mallin mukaan, että kun on niin kuin, että vaikka päättää, että nyt mä en ehkä niin usein mene tuohon niin kuin lähemmäs reissuille tai käy kalliimmissa tai halvemmissa tapahtumissa, vaan mä niin kuin nyt säästän sitä varten ikään kuin, että mä sitten
haluaisin mennä säästän omia rahojani ja myös niitä avustamisen kuluja, että haluan mennä jonnekin vähän kauemmas tai haluan mennä johonkin vähän spesiaalimpaan, kalliimpaan tapahtumaan. Niin katsosin, että just se, että kun meillä tuota vammaispalvelut pitäisi YK-vammaissopimuksen hengessä lähteä siitä esimerkiksi osallisuudesta ja itsemääräämisoikeudesta, yhdenvertaisuudesta, niin se tarkoittaa sitä, että tämmöisiä valintoja, mitä meistä jokainen voi tehdä, niin myös vammaisen henkilön tulee voida tehdä. Niin, siihen on ainakin pitäisi olla sitten tulevaisuudessa mahdollisuus, kun tätä lainsäädäntöä muutetaan ja uudistetaan, niin. Et tuleeko sellaista, en tiedä. Et tuntuu, että jos koko ajan puhutaan vaan siitä, että säästö edellä, niin helposti ajatellaan, että kyllä tällainen jousto tuo sitten lisäkustannuksia, mutta kyllä mun mielestä myös on niin kuin tärkeämpää olisi se ihmisen normaali elämä, mahdollisuus elää sitä, kuin se, että tulee vaan euromäärä, että tätä ei saa ylittää. Oliko vielä jollain kysymyksiä? No niin. Ilmeisesti on tyhjentävästi asia käsitelty. Osaatte ratkaista kaikki ne keissit sitten oikeudenmukaisesti ja yhdenvertaisesti. Saako sanoa välikommentin täältä? Marika Kangasarama THL:stä siis äänessä. Tuli vaan mieleen, että vammaispalvelujen käsikirjaan on kyllä lisätty nyt tuosta just noista ulkomaanmatkoista, niin kesän aikana siellä oli just kaksikin eri tapausta, missä toisessa myönnettiin ja toisessa ei myönnetty, just miettien näitä tavanomaisen kysymyksiä. En muista nyt yksityiskohtia, mutta kannattaa käydä katsomassa sieltä. Oikeuskäytäntöosiasta löytyy. Joo, tämä ei ole niinkään kysymys, vaan ehkä kommentti tai mielipide koko tähän keskusteluun. Eli olen Anni Oulusta, mutta ASPA-säätiön puolesta täällä sitten tänään ja huomenna. Sitä aloin tuossa miettimään, kun kuuntelin tätä keskustelua ja näitä kommentteja, että se jotenkin tuntuu joskus ärsyttävältä, että tavallaan joutuu perustelemaan sitä, että mikä mulle on niinku, tai mikä itse kellekin on niinku välttämätöntä ja saako siihen sitä apua tai saako niitä kuluja. Että monesti se tilanne on kuitenkin se, että hakija, joka tarvitsisi sitä apua, on vammainen henkilö ja sitten taas päättäjä ei todennäköisesti ole vammainen henkilö, niin sitten tavallaan se asetelma on jo vähän hassu siinä lähtiessä, että joutuu tavallaan sitä niinku perustelemaan. Ja sitten toinen, mikä tuossa tuli mieleen, niin että kun siitä, että voidaanko esimerkiksi samassa kunnassa myöntää sitten eri henkilöille, eri hakijalle eri juttuja, ja sitten toiselle hakijalle sillä perusteella, että onko toiselle myönnetty vai ei, niin tämä on aivan kamala lähtökohta, että vammaisten pitäisi olla yhdessä kunnassa jotenkin samanlaisia, koska eihän sinisilmäiset tai ruskeahiuksisetkaan ole yhtään samanlaisia samassa kunnassa. Et pitäisi aina jotenkin nähdä se ihminen sen vamman takana. Aivan, niin. Henkilökohtainen apu pitäisi järjestää yksilöllisesti aina, että se on. Että lähtee se sitten siitä, että onko ruskea hiuksinen vai vaalea hiuksinen, en tiedä, ehkä se ei ole ihan olennaista, mutta kuitenkin kaikki ihmisen ominaisuudet, olosuhteet, siihen pitäisi vaikuttaa ja ne pitäisi ottaa huomioon. Vähän liian helposti tehdään sellaisia massaratkaisuja tai sellaisia nimenomaan siihen yhdenvertaisuuteen vedoten, että kun jollekin toiselle ei ole kunnassa jotakin myönnetty, niin ei tälle toisellekaan sitten pitäisi myöntää. Mutta yhdenvertaisuus ei ole mun mielestä kyllä ihan niin yksinkertainen asia. Ei, ja vertailupisteenä vammaispalvelulain näkökulmasta tulee aina olla ne vammattomat samanikäiset kuntalaiset. Et yhdenvertaisuus tarkoittaa lähinnä yhdenvertaisuutta hallinnossa asioiden käsittelyssä. Mutta ne sisällölliset ratkaisut pitää lähteä aina sen yksilön olosuhteista ja tosiaan suhteessa vammattomiin ikätovereihin. Ja pitää muistaa vielä sekin, että
tässä on tosiaan kyseessä palvelu, joka on subjektiivinen oikeus, eli määrärahoista riippumaton. Eli myös ne kohtuulliset välttämättömät kustannukset, ne ei voi olla jotain sellaista, että näihin ei ole nyt budjetoitu tarpeeksi, joten ei se sun matka onnistu. Kiitos teille. Ja kiitos teille kaikille. Tämä päivä on paketissa. Puheenjohtaja kiittää ja kuittaa ja huomenna 9:00 aamulla jatketaan.